Hello ja tervetuloa mun uuden videon pariin. Mä oon Henna ja sä oot tullut just mun Kuparilankaa Kässä-kanavalla. Tällä videolla sä pääset näkemään, kun mä sienivärjään lankaa. Mä olin tässä syyskuussa, kun mä aloitan tätä videokuvaa, niin on tosiaan syyskuu, niin neulonnan SM-kisoissa. Ja sieltä mulle jäi tosta työstä tää loppulanka. Ja Knit-Mia oli mun mukana siellä kisoissa. Mentiin samalla kyvillä ja oli myös Viljan puikoilta. Mentiin samoilla kyvillä ja Knit-Mia sitten lupas, että kun mä puhuin, että mä voisin koittaa värjätä tän ja itse asiassa tän lopputyönkin, että kun ei ihan tää tällä harmaa on mun juttu tai mun väri, niin se sitten lupasi, että mä saan sen loppulangan. Mulla tässä jäi tätä noin 30 grammaa, ehkä 36 grammaa. Ja Mialla oli sitten jonkin verran myöskin sitä, että mä laskin, että tuliko näistä sitten yhteensä 60-70 grammaa. Niin ajattelin värjätä nämä. Mä oon siis nähnyt paljon netissä, että ihmiset on värjännyt purkkivärjäämällä ja sitten kaikilla kasviväreillä, niin ne ei mua kauheasti napannut, koska ne on aika sellaisia murrettuja värejä. Vaikka jos jollain punasipulilla värjää, niin siitä tulee sellaista murrettua vihreätä sävyä tai sitten tosi paljon keltaisia sävyjä. Niin ne ei jotenkin napannut mua yhtään, kun mä oon kirkkaiden sävyjen ystävä. Ja mä aloin sitten ihan googlettaa, että millä mä saan tästä punaista. Ja siellähän tuli sitten, että sienivärjäämällä saa sellaista oikein kirkkaan punaista lankaa. Niin lähdin heti googlettaa, että mikä se sellainen sieni on, mikä niin voimakkaasti värjää punaiseksi. Niin tuli 2 eri vaihtoehtoa sellaista helppoa, eli veriseitikki ja verihelttaseitikki. Ja olin tuossa koiralenkillä yksi ilta ja poikettiin sitten mettään. Ja heti mä pongasin, että toi on muuten verihelttaseitikki. Mä pikkasen näitä kerkesin jo kerätä. Nää on siis kuivunut, koska siellä sivulla, missä mä luin näitä juttuja, niin siellä oli mainittu, että kun tän sienen kuivaa, niin se päästää voimakkaammin väriä, kuin että tuolla tuoreella sienellä koittaisi värjätä. Niin yksi pieni erä mulla tässä on, uskokaa tai älkää, näitä oli kyllä enemmän, mutta nämä on nyt kuivunut tällaisiksi ihan pieniksi lusinoiksi. Ja keräsin näitä sen verran, minkä verran mä sain huppuun, kun mulla ei tietenkään mitään pussia tai koria ollut mukana. Niin en sitten sen enempää alkanut oikein etiskelee niitä, vaan mitä siinä tuli nyt sitten vastaan. Ja ihan, että mikä näillä on vaikka tää kuivumisaika justiin, että nää nyt on ollut tässä viikon kuivumassa, tai ensin olin sillä uunin ritilällä, niin et varmaan joku viikon sellainen sopiva kuivumisaika, kun nää on täysin kuivat. Että siellä sivulla ei sitten enempää kerrottu siitä itse sienivärjäämisestä, vaan se oli en muista nyt sen nimeä, mutta sen sukunimi oli Tetri ja se oli, oliko se Tetri Design se sivu, mistä mä luin niitä infoja. Sitten siellä oli vaan kehotettu lainaamaan se hänen kirjoittamansa sienivärjäyskirja, missä sitten on tarkempi info siitä, että kuinka paljon tätä sitten tarvii, jos haluaa värjätä vaikka 100 grammaa lankaa tai villaa. Joten mä laitoin sen kirjan varaukseen tonne kirjastoon, että sitten kun se vapautuu, niin mä käyn lainaamassa se ja mä saan tarkemmat infot sitten siitä määrästä. Mutta ja pääsen sitten keräilemään kunnolla näitä sieniä ja kuivattelemaan ja sitten oikeasti niihin värjäyspuuhiin. Ja mä otan teidät mukaan vielä tonne sienimetälle, koska tällä hetkellä nämä näyttää vaan joltain kakkapökäleiltä.
tää ei edes näytä punaiselta tää sienen alaosa, että tässä niin kun nämä heltat oli ihan sellaiset kirkkaan punaiset ja ne itse asiassa jätti sinne mun sadettakin huppuun sisäpuolelle niin kuin punaista väriä. Että mulla on nyt suuret odotukset, että mitä tästä niin kuin tulee, joten toivotaan, että tää onnistuu. Mä en oo ennen siis ollenkaan värjännyt koskaan mitään lankaa, niin on aika innoissani tästä. Toivotaan, että tästä tulee hyvä. Tervetuloa mun matkaan värjäämään lankaa kasviväreillä, sienillä. No niin, nyt on lähetty sieneen. Mä laitoin tän hyttyshatun tälleen ylöspäin, kun toi oli jotenkin niin rypyssä, että se ihan lerpatti suoraan alaspäin, että en mä nähnyt sieltä mitään. Niin mun mies on kyllä niin onnekas, kun sillä on tällainen helmikumppanina. Mut joo, täällä on tultiin tänne Ylöjärven Pinsiöön, niin täällä liikkuu noita hirviä jonkin verran. Pistin tällaisen hyttysverkkohatun päähän, että jos se vähän ehkäisis noita hirvikärpäsiä, että niitä ei tulisi tuohon hiuksiin niin paljon. Ja täällä on jotain 16 astetta lämmintä ja aurinko paistaa. Ja jos taustalta kuuluu jotain outoja ääniä, niin meillä on koirat tässä mukana. Niin ne vähän touhua tuossa ympärillä. Mut joo, lähdetään metsästää sieniä. No niin, tässä löytyi pari. Eli tää on tällä nännin näköinen sieni. Ja tässä on niinku keltainen varsi ja punainen tää heltta. Heltat täältä lakin toiselta puolelta. Tää on niinku veriheltta seitikki. Sitten on myös sellaisia veriseitikkejä, jossa niinku tää varsikin on punainen, mutta mä en oo niitä löytänyt. Nämä pitää tarkistaa, koska näitä on myös sellaisia, missä on tää on jo vähän mennyt huonoksi. Missä on tää alunenkin sitten onkin keltainen. Niin melkein niin kuin nämä pitää ensin ottaa ja sitten vasta katsoa, että onko nämä punaiset nämä heltat. Ja sitten on ollut myös sellaisia, niin kuin, missä on ruskea varsi ja ruskea tuolta alta. Niin pitää olla silleen tarkkana, että ottaa näitä oikeita. Nämähän ei siis ole ruokasieniä, et pelkästään värjäykseen. No niin, nyt on käyty sienessä. Pikkusen niitä löytyi. Yllättävän vähän, koska tuntuu, että kun on etsinyt kantarelle ja suppiksia, niin näitä vaan tulee vastaan, mutta nyt kun yritettiin oikein etsiä, niin ei mennä oikein löytyä. Ehkä tässä on joku litra. Ehkä sillä sen mun pienen köntsän saa värjättyä. Kantarelle ja suppiksia sen sijaan löytyy varmaan 8 litraa yhteensä. Katsotaan, saanko me kaikki edes käytettyä. No niin, nyt nämä on tässä kuivumassa. Eli tähän ritilälle laitan kuivumaan pariksi päiväksi ja sitten ne käy sen verran pieniksi, että ne alkaa tippua tuolta väleistä, niin mä laitan ne sitten vaan lautaselle tai varmaan tuohon samaan kippoon, missä oli noin kuivat jo. Ja vertailun vuoksi mä otin pari tällaista, ne oli ihan samannäköisiä sieniä niinku ulospäin, mutta sitten oli niinku tällainen, missä on niinku keltainen tää heltta, niin tää ei ole niinku se sama, että niinku näissä kaikissa oli sellainen keltainen varsi, tämmönen keltainen varsi, niin tää keltainen varsi pitää ottaa pois, koska tää päästää keltaista väriä, niin ulospäin tääkin näytti niinku ihan
samalta kuin noin muut, mutta sitten kun kääntää, niin se onkin keltainen. Sitten oli myös tällaisia ruskeampia. Tää on ehkä mennyt jo vähän huonoksi, mutta olikohan tää se ruskea? No tossa kamerassa tää nyt näyttää ihan samalta, mutta tässä ei ole sellaista punertavaa sävyä kuin vaikka niinku tossa. Ja itse asiassa tästä mä mietin, että onkohan tää oikeesti punainen. Onkohan tää oikeesti punainen, kun tää näyttää jotenkin tosi ruskealta tossa. No nyt nää näyttää kaikki ihan ruskeilta, mutta ne sit päästään vähän eri sävyä, niin haluaisin ihan kirkkaan punaista kuitenkin. Sitten vaan odotellaan, että nää kuivuu. Että päästään sitten värjäilemään. Taas löytyi pieni erä näitä sieniä, mutta rehellisesti sanottuna mä en ole enää varma, että onko nää niitä verihelttaseitikkejä, koska mä nyt sain ton sienivärjäyskirjan, niin sen mukaan nää onkin ehkä tulihelttaseitikkejä, kun tää on tällainen ruosteen punainen tää lakin alaosa. Ja jotkut näistä näyttää niinku pelkästään ruskeilta, mutta sitten siinä oli niinku tuntomerkkinä, että kun tää jalan alaosa on punainen, niin se olisi niinku verihelttaseitikki. Mutta mä nyt keräsin nää ja siitä tulihelttaseitikistä pitäisi tulla niinku oranssia, niin mä nyt aion käyttää nää kuitenkin ja katsotaan sitten lopputuloksesta, että minkä väristä näistä nyt sitten sattu tulee. Tää on nyt 4. erä, minkä mä oon kerännyt, niin nää ehkä alkaa pikkuhiljaa riittää. Tai sitten mä käyn vielä 1 erän etsimässä. Tää on siis tää kirja, minkä mä nyt sain lainattua kirjastosta. Tässä niinku näkyy tää tulihelttaseitikki, niin toi sieni, mitä mulla tässä nyt on, niin se aika lailla vastaa niinku tätä. Sitten tässä on tää verihelttaseitikki, että tässä pitäisi olla niinku tällainen vaalean ruskea tää lakki. Mut sitten taas tossa näkyy toi punainen jalan alaosa, kun täällä tulihelttaseitikissä toi on niinku katkaistu vähän ylempää toinen, siitä ei osaa sanoa, että minkä värinen se on. Sitten tässä on tästä verihelttaseitikistä niinku, että kun tässä on käytetty lakit, niin siitä on tullut niinku tämmösiä värejä, että nämä on niinku sillä ekalla värillä sitten jälkivärjättynä nää, ja sitten tossa on niinku, mä en muista mitä nämä kaikki symbolit tarkoitti, mutta toi FE oli ainakin niinku rautaoksidia on käytetty. Niinku tässä viimeisessä niin on tullut tuollaista tummempaa. Niin tässä tulihelttaseitikissä ei ole mitään tuollaista niinku kaaviokuvaa, että niinku minkä väristä siitä tulee. Joten jäämme mielenkiinnolla odottamaan lopputulosta. Mä murskasin tän kuivatun sienen ihan tällaiseksi hienoksi hakkelukseksi. Ja nyt tänne pitää lisätä 2,5 litraa vettä. Ja sit sitä pitäisi keittää 45 minuuttia. Siellä sienet nyt porisee padassa. Tää on 10 litran kattila muuten, löysin tän torista. Ja kattokaa, tässä nyt jo vähän näkyy tätä väriä. Mutta nyt sellainen 45 minuuttia vaan keitellään tätä lientä niin kuin joku noitoakka ikään.
No niin, nyt tää on kiehunut sen 45 minuuttia. Ja tän pitää antaa nyt jäähtyä 40 asteeseen. Niin mä jätän tän nyt tähän jäähtyy. Tässä vähän näkyy tuolla sävyä, että aika punainen kyllä tulossa. Jäin koirien kanssa lenkille ja jätän tän ihan rauhassa jäähtymään tähän. En tiedä, onko se kuin tarkka se 40 astetta justiin vai voiko se olla vähän allekin. Voihan sen sitten aina lämmittää uudestaan 40. No niin. Tää on nyt näköjään 18 asteista. Ja mä siivilöin nyt nää sienet. Tossa luki, että ei tarvii, mutta kun mä nyt haluan kuitenkin. Koska tää on niin pientä murenaa, niin mä en halua sitten tosta valmiin langan seasta joutuu näitä irrotella. Niin tää on helpompi tehdä tässä vaiheessa. Tossa muuten varoteltiin kauheasti, että tää haisee ihan hirveelle, kun tätä keittää. Mut siis ei tää nyt niin hirveelle mun mielestä haissu. Hais niinku siltä, että täällä keitetään sieniä, mutta ei todellakaan mitenkään niinku ylitse pääsemättömän paha haju. Että oli niinku ohje, että kannattaa keittää ulkona, mutta itse en kyllä näe mitään syytä, että miksi olisi pitänyt keittää ulkona. Ja kun kävin koirien kanssa tuossa ulkona, niin en ainakaan sisälle tullessa haistanut enää mitään. Minkäänlaista sienehajua täällä. Mä lisäsin nyt vielä 0,5 litraa tänne vettä, koska tosta oli haittunut aika paljon vettä. Ja mä laitoin tän nyt hellan päälle ja sitten tänne pitäisi lisätä 5 grammaa alunaa. En tiedä yhtään punnitseeko se edes näin kevyttä. Mä en itse asiassa edes tiedä, että mitä aluna on. Oho, vähän lorahti. Miten näin paljon? Miten tää voi... Näin vähän voi painaa noin paljon? Voiko toi olla 5 grammaa? Kai se voi. Lisään ne tonne. Noin. Sitten mä esikastelen nää villat. Sitten mä esikastelen nää villat. Nää on mulla 2 vyyhillä. Ja mä oon pessyn nää, vaikka ei olisi välttämättä tarvinnut. Ei lähtenyt mitään kuravettä näistä, niin ei olisi välttämättä tarvinnut ollenkaan pestä. Kun se oli tuossa ohjeessa, niin tulipahan nyt pestyä. Sitten heitetään tää tänne liemeen.
Mä haluan värjätä molemmat niinku samassa erässä. Ja niin kuin näkyy, niin tää ei oikein kokonaan uppoo tänne. Niin tän väristä tää on tähän mennessä. Mä kaajan sen verran vettä lisää tänne, että tää hyvin peittyy kokonaan. Sitten tätä lämmitetään 80 asteeseen. Et mulla tää on nyt niinku 6:lla, niin mä laitan se äkkiä tohon 5:lle, ettei se nyt vaan ala kiehuu, ja tosta mä pystyn säätää, että kun se menee ton, mä laitan nyt 83, jos se menee sen yli, niin se alkaa piippaa. Onkohan tää ihan rikki, koska tää höyryää ja tää näyttää niinku 35 astetta. Se voi olla, että tää on ehkä rikki. Mä vaihoin nyt toiseen mittariin, niin tää nyt näyttää vähän oikeampaa lukemaa. Tää oli aiemmin rikki, mutta nyt tää näköjään sitten taas toimii. Niin nostetaan lämpötila 80. Sitten annetaan olla siinä tunti. Tää on ihan tosi vaikea saada pysymään 80 tää lämpötila. Mulla on hella nyt 1:llä ja tää koko ajan nousee niinku tonne. Mulla on 86 tässä niinku, missä se hälyttää. Niin kun mä en voi enää tätä hellaa laittaa yhtään pienemmälle, niin tää piippailee ihan jatkuvasti tää laite tässä. Eikä se auta, mä välillä nostan tän tänne vähän jähtymään ja sit pistän takaisin. Niin tätä sitten sellainen tunti varmaan. Ihana helppo. Tää lämpö sit taas ei mennä nousta. Mulla on hella 4:lla. Se nyt on jämähtänyt tohon, mutta jos mä laitan sen 5:lle, niin sit se taas varmaan niinku menee ton 80 yli. Mä luulen, että tää on parempi, että mä pidän sen nyt vaan tässä. Tää lämpötila on nyt aika hyvin pysynyt tossa 80 silleen, että toi hella on 3:lla. Mun olisi pitänyt vaan alusta laittaa se tohon 3:lle suoraan ja antanut se hiljalleen nousta siihen, niin se olisi varmaan niinku ollut kerrasta hyvää, mutta muistaa ehkä sitten ensi kerralla. Jos ei, niin mä tarkistan tältä videolta, että mikä se olikaan se hyvä taso. Kohta alkaa olla tunnin ollut tässä, niin pääsee huuhtelemaan. Tai ensin pitää alkaa antaa jäähtyä. No niin, tervetuloa meidän pieneen kylpyhuoneeseen. Jatketaan eilistä operaatiota, eli nämä langat on nyt saanut jäähtyä tässä koko yön yli, kun en illalla enää kerinnyt näitä tehdä. Ja näyttää nyt tältä. Joten ensimmäisenä lasketaan näihin kaikkiin sellaista haaleita vettä. Ja ensimmäiseen huuhteluveteen laitetaan tää etikka. Se miksi mä teen sen näin tälleen että lasken suoraan näihin 3 ämpäriin samaan aikaan, niin syy on se, että
Et näissä on sitten kaikissa samanlämpöinen vesi, koska Villa ei tykkää siitä nopeasta lämpötilan vaihtelusta, niin kun mä siirrän sen aina, näihin laitetaan saman verran vettä ja mä siirrän sen aina astiasta toiseen, niin se vesi on aina saman lämpöistä siellä seuraavassakin astiassa. Niin ja sitten tuossa lukee, että puolikorkillista etikkaa riittää, mutta mä luulen, että mulla on vähän erilainen etikkapullo, koska tää korkki on tän kokoinen, niin lorautetaan jonkin verran, niin se on varmaan ihan hyvä. Tän tarkoitus on laskea toi veden pH oikeaksi, koska se on tärkeää Villalle, että se pH on oikea, koska se kuluttaa sitä lankaa, jos se jää liian vaikka emäksiseksi. Niin mä ensin rutistelen, mä en tiedä kuinka hyvin tää näkyy siinä, kun mä oon varmaan nyt itse tässä eessä, mutta mä rutistelen tän ylimääräisen kosteuden tänne kattilaan. Näyttää oranssilta. Ja sitten heitän sen tonne ensimmäiseen huuhteluveteen. Ja sama juttu tälle toiselle vyyhdille. Sinne vaan molskimaan. Tuli muuten aika kylmää tosta veestä. Vähän olisi saanut olla ehkä lämpimämpää. Mut nyt mä annan se olla siellä jonkun 20 minuuttia. Ja sit mä siirrän sen tonne toiseen ämpäriin. Palataan sitten taas. Hyvin tossa näkyy, että aika paljon lähti kyllä vielä väriä. Tää näyttää jo aika kirkkaalta, että katsotaan lähteekö tästä enää ollenkaan väriä, mutta kyllä mä sen vielä laitan niinku tonne, että vähän aikaa annan liota taas tässä. Ja sit vielä vikat kylvetykset. Ja tästä ei tainnut enää lähteä yhtään väriä. Pistetään nyt silti vielä tonne vikaan huuhteluveteen. Tää taitaa olla aika lailla se väri, mikä tästä sitten tulee. Kyllä siitä vähän jäi tollainen samelivesi. Katsotaan, että vieläkö lähtee vettä tai väriä. Voisi olla vielä 1 ämpäri, mutta mulla ei näitä ole 3. Moikka! Mä tulin vielä näin päivänvalossa näyttämään, että miltä tää lanka nyt sit näyttää kuivuneena. Eli tästä tuli tällainen aika oranssi. Eli mä luulen, että tää oli oikeasti sitten sitä tulihelttaseitikkiä, että tää ei ollutkaan sitä verihelttaseitikkiä, koska siitä olisi pitänyt tulla ihan sellainen punainen. Ja sitten tuli helttaseitikistä enemmän tällainen oranssihtava. Niin tämmönen tästä nyt tuli. Ja tää ei ole niin kuin yhtään mun väri. Mä tykkään enemmän sellaista kirkkaasta oranssista, mutta mä varmaan teen tästä kuitenkin jonkun pipon. Tuolla Myssyfarmilla oli kiva malli, kun olin tuolla siellä Neulomisen SM-kisoissa silloin syksyllä, niin siellä oli sellainen myssyseinä, niin siellä oli yksi sellainen kiva malli, mutta mä en oikein löyä siitä mistään netistä, että mun pitää yrittää jostain kuvista zoomailla, että miten se neulottais, mutta tämä pitäisi riittää yhteen pipoon, jos ei tee käännettävää sitä reunaa. Niin mä varmaan neulon sen,
Ja ehkä sitten lahjoitan sen jollekin, kelle tää sävy on sitten enemmän niin kuin omempi. Niin eipä hän jää sitten käyttämättä. Mutta kaiken kaikkiaan toi värjäyskokeilu oli oikein ihana kokemus, kiva kokemus. Varmaan tuun jatkossakin kokeilemaan jotain toisenlaisia värjäyksiä myöskin ja haluaisin ensi kesänä koittaa löytää niitä veriseitikkejä ihan, että pääsis niinku kokeilemaan sitä ihan kirkkaanpunasta väriä. Ja voihan tässä siis olla myöskin se, että tää on aika, sitä oli ehkä liian vähän sitä väriä, että jos niinku sitä olisi ollut enemmän, niin sitten tää voi olla, että tää olisi ollut niinku punaisempi. Mutta joo, sellaisia suunnitelmia nyt ja pitää vähän katsella myös, että millä kaikella muulla pystyisi värjätä. Haluaisin kokeilla jollain luonnon väreillä värjätä vaikka niinku siniseksi, mutta sininen on vissiin vähän sellainen väri, että se ei pysy kauhean hyvin kirkkaana, tai siis niinku, että se saattaa alkuun näyttää ihan siniseltä ja sitten se haalistuu vaan se väri, että tyyli vaikka pari vuoden päästä se onkin ihan niinku harmaa. Niin ainakaan siis sellaista, mitä niinku tuolta luonnosta löytyy, onhan sitten niinku joku indigo tai joku sellainen niinku myös niinku luonnonväri, mutta nyt tarkoitan sellaista, mitä voin itse mennä poimimaan tuonne, kuopsuttelemaan tuolta ulkoa, niin sellaisia niinku, millä voisi värjätä. Ja voi olla, että ja jos nyt kiinnostaa enemmän tää värjäysasia, niin voi olla, että teen sitten myöskin jonkinnäköistä videoa tänne YouTuben puolelle, että kommentoi ihmeessä alas, että jos kiinnosti tää tällainen värjäysaihe. Ja mä pistän tonne alas vielä tonne kuvaukseen kaikki noi lähteet, että mitä mä käytin lähteinä niin kuin tässä värjäysoperaatiossa, että mulla oli niin kuin useampikin eri lähde, että pari nettilinkkiä ja sitten niin kuin se kirja, niin kirjoitan ne tarkat tiedot tonne kuvaukseen, jos innostut itsekin kokeilemaan. Mutta joo, tää video oli nyt tällä kertaa tässä. Katsotaan mitä me seuraavalla videolla sitten keksitään. Se olisi sitten. Moi moi!